Naisten puolella lyöntipelin SM-kisojen 3. päivänä vain yksi pelaaja pystyi alle paarin tulokseen. Emilia Tukiainen tänään 3 alle. Se kai kertoo siitä, että peli kulki varsin mallikkaasti. Joo, tänään kulki kyllä hyvin, että oli ensimmäinen kierros 6 alkava ja putti kulki, niin se toi hyvää tulosta. Minkälainen kenttä? Ja mä tykkään, että on sopiva haastava ja saa lyödä vetsiä. Se on kiva. Mikäs tästä sopivan haastavan tekee? No pitää vähän sijoitella, että on paljon auttia, on vettä ja on punujakin, mitkä on ihan suht haastavia. Eli sillä lailla tarkalla ja huolellisella pelillä, niinkö täällä Tavastgolfin kentällä menestyy? Kyllä. Yhden lyönnin päässä Kärkinaisesta huomiseen. Minkälaisin ajatuksin kisojen viimeiseen päivään? No lähdetään pelaamaan omaa peliä ja katsotaan mihin se riittää. Olet, jos oikein ymmärsin, niin alle 21 lyöntipeli Suomen mestari. Maistuisiko myös sitten tämä yleisen sarjan mestaruus siihen jatkoksi? No todellakin kaikki maistuu. Mitäs sitten tästä eteenpäin, jos ajattelet golfuraasi, niin kuinka pitkällä olet miettinyt ja mitä haluat tässä lajissa saavuttaa? No en ole vielä paljon miettinyt, mulla on vielä lukio vähän kesken, että se ensiksi pois ja sitten katsotaan, riittääkö rahkeet. Hyvä. Toivotaan, että näin käy. Kiitos. Kiitos.